Niin kuin tiedetään, on Jumala kaikkivaltias, kaikki tietävä ja kaukaa viisas. Niinpä hän oli aikoinaan antanut kolmen dorkan aloittaa podcastin eräässä hervantalaisessa huoneistossa Tampereen kaupungin laitamilla. Tapansa mukaisesti koettivat muut ihmiset kaikkensa ponnistaen keskeyttää hänen työnsä, mutta järkähtämättä hän sytytti podcastäämisen palon niin suuren dorkien mieleen, kuin katsoi tuleviin tarkoituksiinsa sopivaksi. Start the transmission. Who are you? This is Dorkacast. Dorkacast. Ja tervetuloa Dorkacastin pariin. Täällä taas kolme dorkaa höpöttämässä meille ja toivottavasti myös sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Täällä taas vanhat velikullat, Pekka ja Joona, hei. Hei vaan, hei. Ja minä Anton myös. Moi. Päivää. Moi. Noniin. Mones kästi tää nyt on? Onks tää 13? Tää on 13 kästi. Noniin. All right. Hei, tää on 13 kästi. 13 kästi. Moi vaan. Mites meni pojat Halloweeni? Alussa me aina puhutaan, että mitä kaikille kuuluu, niin jos Anton aloittaisi tällä kertaa ensin. Miten meni Halloweeni? Halloween. Oli suunnitelmissa, tai niin, nyt parina vuotena ollut tässä mulle sellainen traditio, että mä katson tuon Halloween-elokuvan, 7-8 vuodelta tämmöinen kauhuelokuva, niin nyt ei tullut katsottua, että... Ai saatan. Että vähän sillä tavalla, että Se oli sun top 10 listalla numerolla 10. Ai, okei. Okay. Siellä 10, eikö ollut? Kyllä se taisi olla siellä listalla. Että, mutta nyt tänä vuonna se jäi katsomatta, mutta sitten tuli katsottua muita kauhuelokuvia sitten tuossa kuukauden aikana, niin okay. Sen puolesta sitten, että tuossa... Kerro muutama. Mikä jäi mieleen? Mikä oli paras? Kerro. Mahdollisesti paras, mikä nyt tuli katsottua. Ja me katsottiin paljon tuossa noita semmoisia jotain vanhoja klassikkoa. Mustavalkoisia näitä, Draculaa ja Frankensteinia, kun ostettiin semmoinen DVD-boksi, missä oli 7 elokuvaa, niin katsottiin niitä tuossa kuukauden aikana. Mutta kyllä mä silti ehkä sanon, että toi tänä viikonloppuna tuossa, viime viikonloppuna katsottiin toi Don't Breathe-elokuva tuosta, oliko se nyt? Elää hengitä. Elää hengitä. Niin, se on ihan tässä lähivuosina tehty. Suomennos Pekka Kari. Suomennos Pekka Kari. Elää hengitä, no niin. Niin, ihan uusi. Kauhuelokuva, niin se oli kyllä aika syvä, että oli jännä. Okei. Entäs, mitäs teillä sitten Halloweenit, että, mutta ei mitään muuta sen ihmeellisen päästä kyllä tehty Halloweenina. Pukeutunut Halloweenina. En mennyt mihinkään Halloween-bileisiin, enkä muutenkaan pukeutunut, paitsi ihan itsekseni. No mitäs Pekka duunaili? No en oikein yhtään mitään. Hautuumaalla tuli käytyä ja... Joo, pyhäinpäivä. Siinä se sitten olikin. Kiitos. Sama mulla ei mäkään mitään tehnyt, mitään erikoisempaa. Että. Tuliko sitä pyhäinpäivää vietetty, että kävittekö haualla? No mä en itse asiassa nyt en käynyt välillä, aina sitten äidin kanssa käynyt haudoilla, mutta nytten jäi välistä, pää pois välistä. Ja ei nyt tullut sitten käytyä kyllä nyt. Että. Kyllähän siellä voi muutenkin käydä, ettei se nyt ole se päivästä niin, kiinni. Niinpä se on just, että ei nyt just pitänyt käydä. Kyllä. Joo, ei oikeastaan muuta tässä on nyt tehty sitten, että... Niin. Eilen vähän asennettiin porukoilla pesukoneita tai semmoinen pesutornisysteemi. Että mites se meni? Se meni nyt ihan hyvin, että kokeiltiin sitä vähän sitä pesukonetta ja hyvältä vaikuttaa. Hienoja nuo uudet koneet. Ja niin kevyitä, että aika... Aikamoinen shokki oli niin kuin, verrattuna siihen vanhaan koneeseen, mikä oli joku iänikunen varmaan 80-luvulta. Niin siellä siis sisällä oli betonista semmoinen rummussa semmoinen painokin esimerkiksi. Niin siinä vanhassa. Niin vanhassa. Joo. Ja ihan niin kuin, se oli varmaan kolmasosan siitä painosta se uusi pesukone. Että. Niin. Ja ihme plimplotusta sieltä kuuluu, kun se laittaa päälle ja sitten kun se ohjelma on loppu, niin se soittaa jonkun biisin, että sieltä lähtee joku tämmöinen. Joo. Oliko se betoniharkko siinä vanhassa koneessa sen takia, että ei se sitten liikkuisi tai sillä lailla? Joku painohomma joo siinä, että se oli siinä rummussa kiinni silleen. Just joo. Kyllä on niin kuin hienoa tekniikkaa. Joo, betoniharkko. Ei siinä mitään. Sitten tosiaan niin kuin pesutorni nyt ensimmäistä kertaa.
ikinä, että sinne oli se kuivausrumpukin mukana. Se on se betoniharkko, tulee kivipesy, kivipesu. Mm. Voi vaikka farkut pesti tai jotain. Wow. No niin, asia. Tuo oli mun heinäsirkkeen. Mitä... niin, hieno tuota... heinäsirkke. Joo. Nyt voisi kuivatakin pyykkiä sitten porukoilla. En ole ikinä harrastanut semmoista. Niin. Ei ollut kuivausrumpua ikinä. Se on vaan tuolla pyykkinaruilla tai pyykkitelineessä. Niin on. Kyllä. Nyt ei haittaa vaikka... Nyt tekin ollaan kanaa tuossa ovessa roikkumassa. Niin. Pesukoneesta. Kyllä, kyllä. Niin no, ja sitten sitä joutuu ohtelemaan sitten varsinkin, jos on joku illalla pesä ja aamulla haluaisi sitten vaikka ne vaatteet tai mitä vaan niin sitten päällensä, niin tota, sitten joutuu sitten kyllä ottaa sen vuorokauden vähintään. Niin on. Mutta nyt sitten tuommoinen kuivausominaisuus löytyy, niin mahdollisuus, niin onhan se sitten kiva. Se olisi ihan kiva tälleen talvella varsinkin, saisi lämpimät vaatteet päällä aamulla, niin se olisi aika siistiä. Kyllä, kyllä. Ja en mä ole tuonne koskaan jaksanut viedä mihinkään noihin yleisiin kuivaustiloihin. Niin joo. Sulta, teiltä löytyy. Joo. Onko teillä? Tiedätkö? En mä usko, että on. Okei. En mä tiedä, yleensä on semmoinen joku lakanan kuivaushomma. Kyllä varmaan uudemmista varsinkin löytyy. Mm. Niin, ei tääkään kyllä mikään uusi, mutta... Se mikään uuso. Mikään uuso. Mutta hei, me käytiin perjantaina vähän elokuvissa. Niin, me käytiin vähän sen verran niin kuin jotain... Ei se nyt Halloween-elokuva ollut tai mitenkään niin kuin siihen liittyvä pyhäinpäivään. No ehkä jotenkin, vähän, kyllä. Vähän joo. Mutta liittyy ehkä tosiaan... enemmän tähän itsenäisyyspäivään, mikä tulee kohtaan. Niin. No Suomi 100. Se on sitten, tota, pitää joku muu elokuva katsoa. Uuno Turhapuro. Itsenäisyyspäivä. Joo. Niin, voisi katsoa. Kyllä, joo. Kyllä. Kansallis-eepos. Niin. Siis todella Uuno Epsaniassa, niin se on, se on suurinta suomalaista. Tai Uuno Armeijassa. Niin. Sehän oli yksi katsotuimpia Suomessa. Se oli. Mm. Kai se on mennyt jo, se, mikä se on, niin kuin rikottu se ennätys. Todennäköisesti. Sitten tykättiin käydä katsomassa. Mutta me kävimme katsomassa Tuntematon sotilas 2017, Aku Louhimies ohjannut. Näin teimme. No. Ja oli outoa, mä täysin siellä leffateatterissa, että onko tämä eka kerta, kun me ollaan kolmistaan niin kuin leffassa? Mm-hmm. Se oli. Joo. Eikö kyllä hirveästi elokuvia muutenkaan yhdessä katsottu? Niin kuin sä sanoit, että se Blues Brothers oli varmaan ensimmäinen leffa, mitä me katsottiin yhdessä. Mm, ja se oli jakso niin kuin tämän vuoden sisään. Mitä me on tehty? Me ollaan tehty vaan jotain härösketsejä, jotain. Niin. Me ollaan ollut... Soitettu bändissä ja näin. Ei meillä ole aikaa mitään niin kuin, muuta harrastusta. Niin. En minä tiedä. Pekka vielä leffa. Niin. Mutta siis niin. Oikein hyvä elokuva oli kyllä. Että... Niin. Mm. Pekka Peukalo, otetaan nyt alkuun. Jaha. Tähän alkuun. Otetaan nyt heti alkuun. Se on tämmöinen alkulämmittely vielä. Niin. Ja no niin. Ja Pekka Peukalojen aika. Ja paljonkohan me tähän elokuvaan... Anna paukkua. Laitettaisiin peukaloita. No mä annan 1,5 peukaloa. 1,5? Kuka opa olisi uskonut? Tää oli kyllä ihan uusi juttu. No en mä nyt ihan täyttä kahta peukaloa anna, kun ei se nyt ihan... Et sä antanut millekään Patti Blues Brothersille ja... No, ei varmaan mulle oikeastaan. Ei se ole vielä sanottua. Ei se ole kiveen hakattu, että se ei, nyt on se ainoa. Annakohan paluu tulevaisuuteen 4-2 peukaloa. Ei silloin tainnut olla Pekka Peukaloa. Silloin ei ollut olemassa vielä Pekka Peukaloa. Ei se kehittyy tässä. Me voidaan se tehdä joskus lisää niin, paluu tulevaisuuteen niistä joskus. Mm, kyllä, kyllä. Mutta miksi se puolikas peukalo lähti sitten pois? Se ammutti, ryssä ampus. Niin, se oli se lehto. No, spoil. Mutta siis... Suomi hävisi muuten. Suomi häviää sinne elokuvassa. Älä spoilerit. Ai. Saakka. Niin, asiaan. No ehkä sen takia, että kun mä en niin kauheasti ole niin kuin ton väkivallan ystävä, tai siis sillä, kukaan nyt olisi väkivallan ystävä, mutta siis mä tarkoitan, että mä en niin hirveästi ole ton... noiden tuommoisten sotaelokuvia ja tämmöisten näin, että kun väkivaltaa muutenkin on ja tuommoista sotaa on liikaa tässä maailmassa, mutta... Pasifisti Pekka.
Niin, tämmöinen. Mutta sä tykkää tuommoisista kuitenkin niinku historia-elokuvista sitten, että... Joo, joo, kyllä, kyllä. Ihan. Kaksi ääripäätä, kun Anton on tuommoinen sotahullu. Ahjaa. Niin, en mä tiedä, muksu me mua melkein on siksi sanottu pienestä pitää, mutta en mä pidä itteni. Varsinkin nytten niin. tässä niinku viimeisen 10 vuoden aikana niinku se on vaan vähentynyt sillä tavalla, mutta kyllä mä edelleen kyllä ihan tykkään näistä kyllä, elokuvista. Mutta niin, kun ymmärtää, että Anton tykkää siitä toisesta maailmansodasta. Silleen niin kuin tykkää siitä historiaa. Historia kiinnostaa. Niin. Ei se sota. Joo, ei. Make love not war. Niin, siis yes. Nimenomaan muakin, että kyllä se historia on, mutta mä en niin kuin sinänsä en sodasta en tykkää. Mm. Joo, ei varmasti kukaan järkevä niin. ihminen siitä ei, pidäkään niin, tietenkään. Niin, että kyllä se nyt elokuvana menee. Sekin oli tosiaan, mutta oliko se vähän sitten liian rankka sitten silleen, että oliko ne, kun tuli sitten näitä... koitettu tehdä tietysti realistiseksi sitä, niin kuin näitä taistelukohtauksia ja sitten siellä käy ihmisille huonosti, niin oliko se sitten vähän rankkaa sulle? No joo, oli se osittain joo. Ainakin siinä, kun se yksi kapiainen siinä sen aika raakasti sen ampui sen yhden sotilaan siinä. Mm-hmm. Sekin oli aika semmoinen, mutta sehän oli raaka peli. Ja muutenkin se, kun ne ampui ne kaksi sotilasta silloin siinä ne... Niin se, kun ne ampui sen vangin. Niin ja sen vangin, mutta ne kaksi sotilasta, kun ne oli sotilas, miten se sanotaan, kun ne ei ollut niin sanotusti kurissa tai niin. siinä tottelemattomuutta tai mitä aivan. se nyt on siinä. Niin että. Joo. Se kokonainen peukalo tuli siitä, että oli hyvät näyttelijät ja muutenkin ne veti hyviä, näin, että juoni oli hyvä, tai kuten aina, sehän on hyvä, että... Tai tuttu juoni siis, kun olen nähnyt ne. Se on mutta aika voimakas kohtaus tuossa nyt. Eikö se ollut siinä Molberin leffassa myös, eli 85 tuntemattomassa sotilassa, se, kun se ampuu sen vangin? Kyllä joo, niin joo. Niin se oli mielestäni aika voimakas kohtaus. Se toimii tosi hyvin, että se vähän toi sitä semmoista raakuutta siihen. Mm. Tai niin kuin siitä ehkä eteenpäin mä olin itse silleen, että okei, nyt tämä on niin kuin raakaa. Okei. Okay. Joo, no siis kun tosiaan alkuperäisessä 55 vuoden Edvin Laineen versiossa, niin mustavalkoisessa, joka tulee joka hemmetin itsenäisyyspäivä, niin siinä ei ole sitä kohtausta. Ja muistaakseni se on siinä kirjassa kyllä, että sitä ei otettu pois. Että siinä toi Eversti Karjula vai mikä sen nimi oli, niin tappaa ton, tai no, miten se itse sen sanokaa, että se tuomitsee sotamies Viirilän siinä. Niin. Niin. Mitä se teki? Kuoli. Se siis se tosiaan, sä tarkoitit niin. sitä, kun Lehto ampuu sen vangin siinä. Sitä mä tarkoitin. Okei. Mm. Joo, mutta sekin vissiin. Mitäs muuta siinä ammuttiin? Mikä toinen vanki ammuttiin? Siis Pekka tarkoitti sitä, kun se... Eversti, joka siinä yrittää saada niitä joukkoja pysähtymään. Mä ymmärsin sen. Mutta mä sitten taas puhuin siitä, kun se ampuu sen vangin, kun ne lähti käppäilemään siinä. Joo. Lehto ampuu sitten, kun se on, saa sen vangin kiinni. Ja, juuri sitä. Näin. Ja ne molemmat, mistä Pekka puhui, mistä Joona puhui, niin molemmat löytyi Molberin versiosta. Joo. Ja kumpaakaan mun mielestä ei ollut Edvin Laineen versiossa. Ei ollut. Ja jos jotain sanomme väärin, niin laittakaa kommenttia. Kyllä. Sitten me itketään itsemme uneen. Karua peli. On. Mutta sä, Pekka, tykkäsit tosiaan niistä näyttelijöistä, niin sua ei haitannut sitten se, kun siinä oli Hirviniemen ja Vatasta, jota nyt on nähty tuo Putouksessa ja tämmöisiä niin kuin totuttu näkee nyt tuommoisissa niin kuin komedioissa ja näin, varsinkin Hirviniemeä, niin sä ihan ostit sen, että ne oli siinä näyttelemässä näitä. Joo. Siis kyllä mä tykkäsin, että kyllähän siis näyttelijä, hän täytyykin pystyä näyttelemään myös ihan niin kuin vakavasti otettavaa ihmistä, vaikka onkin ollut suurimman osan näytellyt jotain pellejä. Niinpä. Terveisiä. Mutta siis niin, joo, veti ihan hyvin hietasta, Hirviniemi veti, että ja... Se Jussi Vatanen veti aika hyvin sitä Koskelaakin. Se muutenkin se hahmo on ihan hyvä. Mä tykkään myös sitä Koskelasta. Kyllä. Ja sitä on arvosteluissakin kauheasti kehuttu Aamulehdessä vissiin. Niin kuin annettiin hänelle isoja niin kuin näitä, mitä se on, niin kuin, ylistyssanoja.
Tuo oli se munkin mielestä tosi hyvä. Se alussa vähän hämäsi tietenkin se Hirviniemi siinä hietasena. Sitten kun se piti sitä Turun murretta, niin tuli mieleen, että tuli se, mikä se haamon nimi olikaan? Samppalinna, joo. Tuli vähän mieleen, kun se oli kanssa turkulainen tämä sketsi haamuputouksessa. Niin tuli se, jotenkin tuli se siitä heti, kun se rupesi puhumaan Turun murretta, niin jotenkin mulla tuli se mieleen. Mutta se kyllä sitten aika hyvin lähti siitä pois, varsinkin just tässä vangin ampumiskohtauksessa, kun se Lehto ampui sen vangin ja sitten kun se tuli siihen, että mitä se teki ja näin. Mun mielestä siinä se jotenkin, sen takia sekin oli se syy, miksi oli mun mielestä niin voimakas kohtaus, niin siinä se niinku huomasi, että se on vähän vetää hyvin. Se niinku nappasi sut siinä se kohtaus sitten, niinku, että sitten sä niinku, sitten ei enää naurattanut silleen niinku jotain, että se vetäisi jotain niitä turkuläppiänsä siellä. Saa käyttää, mutta pakko hei. Niinpä niin. Ja sä teit hyvän, Joona, huomion, että nytten toi Hirviniemi oli Hietasena ja sitten taas siinä 85 vuoden Mollbergin versiossa niin oli toi Petelius Hietasen roolissa samassa. Että niin kuin, miten sä sanoit, että sen vuosikymmenen naurattaja, niin isoin naurattaja oli sitten tässä roolissa ja nyt sitten tämän vuosikymmenen tuommoinen niin tunnettu oli naurattaja, niin oli sitten Hietasena. Se ei ollut ehkä Petelius ollut 85 vuonna ehkä ihan niin iso kuin Hirviniemi on nyt 2017, mutta kuitenkin. Oli tehnyt niin Veli puolikuuta ja ei se vissiin Hymyhuulia vielä tehnyt, mutta niin, kuitenkin, että ihmiset tunsi tekkarista tämän. No. Ja kuitenkin sitten vaikka jälkeenpäin siitä tuli se number one funny guy, niin silleen hauskaa, että se on otettu sitten samanlainen tyyppi siihen. Mutta Peteliushan oli tässäkin. Se oli nyt toinen tuntematon sotilas. Se oli vähän vaikea. Kapteeni Kaarna. Kyllä, se oli vähän vaikea mulle itselleni. Ja se oli jo, no se oli just alussa. Tai mun mielestä se oli kyllä, mua se ehkä ei hämännyt niin paljon kuin Hirviniemi aluksi. No jaa. Koska se heti, kun se oli alusta asti, just kun se on se Kaarna ja se kompastelee siinä ja sitten se on prikkele siinä heti alussa, niin mun mielestä se oli niin, sekin niin nappikastingi, että just oikein. Se piti olla se. Sä oot isoin Petelius-fanboy kyllä ikinä, että sulta on turha kysyä yhtään mitään. Niin, mutta kyllä mua taas sitten häiritti siinä Talihantalassa Petelius. Siinä mä pystyn ottaa sitä ihan vakavasti kyllä. Sillä onkin, no ehkä vieläkin pienempi rooli silleen siinä, että se on vähän vaan sellainen niin kuin silleen Mannerheimille silleen niin kuin, kyllä vain, niin herra Marsalkka ja niin silleen, että. Mutta onko se oli jotenkin silleen herra Marsalkka? Silleen. En mä tiedä. Joo. Mutta niin, se mun mielestä oli niin hyvä, just kun se on tuommoinen vähän läppä se Kaarna, kun se on niin semmoinen. Niin, sehän on semmoinen vanha jääkärikapteeni, niin sitten se, joo, kyllä. Joo. Entä Pekka, Petelius, oliko häiritsevä? No ei, se mun, no vähän se oli vähän semmoinen James Potkukelkamainen. Niin, Anton sanoi mulle, kun se käveli siitä. Niin. Mennään vasta tuon suon yli niin, että heilahtaa. Siitä voisi tehdä se joku versio. Ja kun se, sitten mä repesin oikeasti, sitten, kun se tosiaan tulee se granaatti sieltä ja se räjähtää, niin en mä tiedä, se oli mun mielestä niin on kun se tahattoman niin kuin spoiler. Tässä voi tulla vähän spoilereita heistä. Niin, no, vähän ei se haittaa. Koska siinä 55 vuoden se ammuttiin. Niin, no joo siis. Kyllä, niin on se, mutta siinä sitten ei granaatti lentänyt. Tai, mutta niin kirjassa ja sitten Mollbergin versiossa myös, niin se on niin kuin räjähtää. Joo, joku granaatti sieltä tulee. Joo. Varmaan ihan, olisiko jotenkin kuvausteknisistäkin syystä, että se on helpompi, että se ammutaan, että se on vaan, ei. Niin, sehän siinä vanhoissa sotalokuvissa, niin se on aina semmoinen, että kun joku saa osuman, niin ai, minun osuisi tehdä niin, piruetti. Niin, teatraalinen semmoinen, joo. Ja sitten mennään hyvin varovasti sinne niin maahan. Niin, no se on joo. Mä itse asiassa katsoin tänään vähän pätkää tuosta. YouTubesta löytyy itse asiassa se koko 55 vuoden leffa. Oi piru. Että ei varmaan kovin laillista, kun se on siellä, älkää lapset, kattoko sitä. Niin kuin mä yritin katsoa Areenasta, mutta ei löytynyt. Se oli YouTubessa koko ajan. No, niin. Tänään katsoin, mutta ehkä se aina välillä poistuu sieltä ja tulee takaisin tiedä. Juu. Mutta niin siinä on tosiaan ne, kattelin pätkiä sieltä täältä, niin niitä kuolemia siellä niissä isoissa joukkokohtauksissakin aina. Juu, just nää. Mutta se on, se kuulu siihen aikaan. Mutta siinä 5-5-versiossa on myös tosi traagisia juttuja, kun sinne, kuten esimerkiksi nyt spoilerit Lehdon kuolemasta, niin siis kun se mun mielestä uudessa tehtiin tosi niin kuin silleen
se on nyt vähän kuin siinä. Niin se lehpa. Niin, ja ylipäätään Lehto niin. ei ollut siinä paljon, koska se ei, oli niin kuin aika isossa roolissa niin kuin kirjassa ja kaikissa näissä muissa versioissa, mutta tässä sitten se vähän. Kyllä se nyt oli tosiaan se kohtaus, mistä sä tykkäsit, missä se ampuu sen vangin, mutta ei sitten. Ja sitten kun se oli niin isossa osassa niin kuin muissa versioissa sitten se alikersantti Lehdo ja sitten tämän sotamies Riitaojan, se, kun Riitaoja on semmoinen pelkuri ja niin kuin niin. arka mies. Ja sitten tämä Lehto on tämmöinen ehkä jopa vähän sadistinen ja semmoinen niin kuin sotahullu ja niin kuin on sitä mieltä, että mieluummin kuolee nopeeta ja tappaa muita mukana ja tälleen. Että, niin. Mutta sitten Pekka tosiaan siitä puhui, kun nopeeta tuossa elokuvan jälkeen höpötettiin jotain, niin että Lehto ei ollut paljon siinä. No ei se. Ei ollut. Se oli nopeasti käyty rooli siinä. Ja niinhän se siis yleensä, tai yleensä siis niin, mitä mä höpötän, niin. Muutenkin se siinä höpötä tarinassa, vaan. Kerro vaan, nopeasti muutenkin vedetään pois tarinasta niin sanotusti. Että. No, kyllä, mutta se voi harmitti niin. vähän, kun se oli tosi hyvä siinä niin. se Lehto. Se oli oikein. Se oli niin kuin siinä tarinassa hyvä sotilas. Niin, ja sitten oli. Tosiaan se näyttelijä niin. oli hyvä, se oli hyvä rooli. Niin, niin joo, niin kuin taas nyt puhutaan tästä näyttelyhommasta, niin juu, ihan hyvin veti, juu, no niin, kiitos. Ja jotenkin se, ne jokut lainit, just esimerkiksi tämä, että mitä se teki, kuoli, niin se niin kuin nauratti, tai vaikka tiesi, että se sanoo niin ja tälleen kaikkia, niin sitten niin jotenkin tuli kuitenkin aina yllärinä. Ja... Joo, ja kun meillä oli tosiaan aikas täynnä se. Lekoteatteri oli kiva, kun sitten siellä oli porukka sitten mukana ja niin, sitten nauroi. Niin, reaktioita. Ja tälleen. Mites muuten niin kun noista castingista, oliko joku semmoinen, no yleisestihän mannetaan varmaan aika positiivista palautetta kaikille, että kaikki oli aika hyvin ja niin. casting oli tosi hyvin onnistunut. Oliko joku teidän mielestä huono? Kaikki muut. siis itselläni siis, mä haluaisin nähdä uudestaan tämän elokuvan, että mä melkein nyt jo niin kuin kuumottelen sitä, kun pitäisi antaa jotain pisteitä tälle tähtiä tälle elokuvalle, mutta... Täytyy sanoa, että tämä on myös harvoja elokuvia pitkään aikaa, että voisi mennä jopa leffaan katsoa uudestaan, mikä on harvinaista suomalaiselta elokuvalta. No pakko myöntää joo, siis se molemmat, että tämä voisi mennä katsoa uudestaan, että mä kyllä pystyisin ehkä odottamaan, kun tulee sitten home video ehkä release. Ehkä mäkin odotan. Mutta juu, siis voisi periaatteessa mennä. Olen saanut rahaa ja tarpeeksi. Pitää niitä levyistäkin saada raheita. Ja tosiaan sitten oli tosi hyvä suomalainen elokuva. Ja ylipäätään elokuva semmoinen, että tämä, mutta niin, mitä mä olin puhumassa. Niin, sitten Vatasen veto Koskelasta, niin en mä tiedä. Se vähän oli semmoinen... Jopa niin kuin, siis joo, se hahmo on semmoinen... Joo, niin se sanoikin leffan jälkeen heti, että... Joo, että vähän semmoinen just tämmöinen vaitella se, mutta kun se oli sitten niin kuin... Se oli vähän Jussi Vatanen. Se oli Jussi Vatanen. Joo, toi on hyvä. Se oli liian Jussi Vatanen, että mä en nähnyt siinä Koskelaa. Joo. Mutta siis täytyy ottaa huomioon, että Koskelahan on tommonen, vähän tommonen rento tyyppi, että se ei niin kuin nipota eikä näin niin kuin niitä... alaisia, tai niin, alaisia. Että, puhuin mun siskon kanssa, oli katsomassa niin. myös perjantaina, myös kuin mekin. Se oli aikaisemmassa näytöksessä. By the way, sillä oli, se oli myös, se oli, olikohan se siinä Atlaksessa katsomassa? Anyways. Siellä oli puoli aika. Siellä tuli kesken leffaa, että mainitustauko. Juu, siis siellä oli kovin perjantaille myös niitä, just okay. sen näitä tämmöisiä, että oli ja puoli aika. Ja varas meille liput siis, niin Mä ajattelin, että ei me nyt välttis tarvita. Ei me mitään saa sillä. Ja kyllähän noita on paljon, varsinkin jos jotain vanhoja elokuvia katsoo, niin niissä on semmoinen keskellä elokuvaa semmoinen, tulee 5 minuuttia, 10 minuuttia niin kuin pelkkää mustaa, että siinä on niin kuin jätetty semmoinen puoli aika sitten. Joo. Mä en ole kyllä koskaan ollut leffassa silleen, että tulisi semmoinen. Tai no itse asiassa olen mä pienenä, kun Kangasalta käytiin katsoa leffoja, se oli semmoinen tyyppi, kuka näytti koululla leffoja, niin sen piti vaihtaa kelaa aina puolivälissä. Aivan. Leffan loppu. Sitten käytiin jostain karkki. Kyllä, kyllä. Mutta se Vatanen häirrysti vähän sua. Niin siis jotenkin mä näin siinä Jussi Vatasen, että mä en nähnyt sitä Koskelana. Että joo, mä tiedän, että se on just tommonen Ville Vaitelias, mutta... Niin. Ja tosiaan se, kun siskon kanssa puhuttiin siitä, kun se oli käynyt katsoa se myös perjantaina, se oli muuten puoli aikaa siinä leffassa. Ai jaa, oliko? Siis se elokuvissa useasti, mitä on katsonut, niin niissä niinku niin. DVD:ltä, niin siinä on sitten puolivälissä semmoinen niin. 5-10 minuutin. Niin. Joo. Niin tosiaan sisko oli perjantaina katsomassa sen leffa, niin silloin oli muuten puoli aikaa. No niin, joo.
Niin se taas tykkäsi siitä Vatasesta, että kun että tuommoinen on sun siinä niin kuin kirjossa ja sanoi vähän samaa kuin Pekka. Mm. Siitä se tuli tässä nyt mieleen. Kyllä, kyllä. Mm. Joo, ei siinä, se oli vaan nyt mun, mä haluaisin nähdä tosiaan selkoon uudestaan, niin sitten niin. Ehkä se mieli muuttuu ja sitten niin kun katsoo sitä sitten silleen epäkriittisemmin sillä niin lailla, että kun tosiaan nyt näissä aikaisemmissa versioissa se on ollut niin hyvä, niin mun mielestä niin kun suorastaan niin. Täydellisiä niin kun justiinsa että näissä mustavalkoisessa ja sitten tässä 80-luvun versiossa, niin ne on niin loistavat siinä nämä koskelat. Mua taas ärsytti toi Lahtinen, jota esitti Nopelluntti Joonas Saartamo. Mm, okay, joo. Ja koska hänhän on joku tämmöinen tamperelainen, pirkanmaalainen tyyppi. Saartamo. Niin. Siis näyttelijä vai hahmo? Ei vaan se hahmo. Mm. Hahmo. Koska sehän on siinä 55 vuoden leffassa, se on niinku Väinö Linna halusi, että se Veikko Sinisalo esittää sitä, koska se oli tamperelainen näyttelijä. Ja se puhuu semmoista Tampereen murretta semmoista. Mm. Niin se taas vähän ääristi tuossa, koska toi ei ollut oikein tamperelainen. Niin, niin. Se vähän yritti olla, se yritti pientä sellaista Tampereen murretta, mutta mun mielestä se ei tullut sieltä oikein. Ei, tai niin, ehkä niin. Se oli jostain iskustunut mulle, että se on se Veikko Sinisalo on Lahtinen. Siis sehän onkin niin hankala, koska ne on niin... Mutta jotenkin muissa mua ei haitannut se niin paljon sitten, että jotenkin se mulla jäi vaan, että olisi nyt ottanut jonkun tamperelaisen tuohon. Mm. Samo. Ehkä näin tamperelaisena voi sanoa, vetää kotiin päin tämmöisen, koska kuitenkin Väinö Linnakin oli tamperelainen ja Amurin työväskortteeri. Siellä hän kirjoitti tuon kirjan. Ja vaati elokuvasta 1 000 000 markkaa, että Suomi-filmi sai sen tehdä. Kato, mä oon tehnyt researchia. Sä oot todella. Mä luin sen artikkelin. Wikipedian mukaan alikersantti Yrjö Lahtinen olisi pohjoishämäläinen. Että... Pohjoishämäläinen, okei, okay, joo. Mikä on Pohjois-Hämettä? Mä en tiedä, Pekka. En minä tiedä. Onko se ennen ollut sitten niinku Pirkanmaa Häme vai miten joo, se joo, varmaan, menee? koska sitten taas niin kuin... No kun miettikää, kun Riihimäkikin on ilmeisesti Hämettä ja Hämeenlinna, niin kyllä varmaan Pohjois-Hämettä on sitten niin kuin Tampere, niin. Ylöjärvi, Kuru. Niin. Ja, mutta kyllähän se siis siitä murteesta huomaa. Niin, joku niin, siis joo. Niin, Hämeenkyrö, se voisi olla jo niin. Totta. Ja toi murreasiahan on aika iso tuossa. Oh, joo, kun siinä teoksessa. Esimerkiksi se Hietanen on kova, tai sen huomaa heti, että kun sillä on se, onko se Savo, vai mikä murre? Se on vähän niin kuin Turusta päin, se ei ollut ihan turkulainen, mutta... Niin, että se hahmo on Turku. Varsinais-suomalainen. Niin, no sitten joo. Että siinä ei ollut, niin no sen huomaa, hölmökin sen murteen, ja sitten oli se Lahti sen murre, yritti siellä vetää Tampereen murretta, mutta... Ja, no ei, mä en oikein huomannut muita, no muut oli sitten ihan normia kirjakieltä niin, tässä. No siis kyllä näillä kaikki oli jostain päin Suomea. Ei kun heti, niin, no sitten taas tämä Rokka, niin olihan sillä, no Rokkahan miehe tuolta. Näistä murteista niin. Ilmeisesti nekin on vähän vaihdellut niin kuin eri kirjapainoksissa, niitä on vähän muokattu niitä. Niin siis kun tämä Väinö Linna, niin se vaan ihan ulkomuistista... Muisteli sitten, mitenkä ne sen kaverit siellä puhuu. Ja se oli silleen aika tärkeä toi murreasia kuitenkin, että se on kirjoitettu silleen murteella. Kyllä, kyllä. Ja sehän on semmoinen ominaisuus sen siinä teoksessa, että ne kaikki tosiaan puhuu sitä omaa kieltänsä. Niin, no, ne luo sitä hahmoa sillä murteella, koska Suomessa on hieno, kun on näitä murteita, niin se on hieno, kun se on käyttänyt niitä siinä. Kyllä, kyllä. No hieno oikeasti noin kaikki murteet. Vaikka joku kuulostaa tosi hölmöltä, mutta ne on oikeasti hienoja. On rikkaus. Ja se on jännä, kun näin pienessä maassa kuitenkin niin paljon sitten se eroaa niin sitten. Kun mä kävin tuolla, varmaan sanottu aikaisemminkin, mutta sitten olin tuolla Porissa päin, niin sitten mä menin jossain nokkikiskalla sitten ja vaan suuni, niin sitten on silleen, jaha, että olla täältä päin. Kun mä siellä, varsinkin kun mä oon vähän hermostunut, niin sitten mulla heti tulee vähän enemmän tätä Tamperetta täältä, niin sitten mä oon tuolta Tampereelta. Ai niin. Heti huomasi sitten. Juu. Niin kuin heti käännyttiin, että okei, sä et aina olla täältä päin. Sä et aina olla täältä päin. Eiku Porissa. Pori, niin.
Pori on aika jännä murre. Oli vissiin joku tykännyt, kun oli. Tää on, me täällä kieltä, Tampereen kieltä täällä. Joo. Essi antoi meille palautetta, että ekat jaksot Dorkakästiä kuunneltu ja oli sitten heti sanoa, että tämä on Tampereen kielinen podcasti. Kyämaar fanitan. Kyämaar. Kiitos hänelle. Kiitos hänelle. Ei se ole mitenkään, ollaanko me niin Tampereen, kuulostetaanko me näes niin tampereilaisena näes juuniin on. No, jos me päästään silleen vauhtiin, niin kyllä varmaan sieltä lähtee niin kuin tulee niin kuin, ja sitten vähän semmoisia, että ja varmasti puhutaan niin kuin enemmän Tamperetta kuin vaikka just joku helsinkiläinen tekisi, niin sitten se kuulostaa ihan erilaiselta. Tai niin, sitä kun ei te kuule sitten, niin silleen. Niin. Se on iskostunut vauvasta asti. Niin, jotenkin sitä silleen. Ei. Kyllä ne aina vittuilee, jos menee tuonne Helsinkiinkin noin tyypit aina, satana. Ai. Ne on aina välillä niin kuin heittää. Sitten ei niin kuin itsekään tajua, kun ne jonkun sanoo jotain. En mä tiedä, mitä mä sanon, kun ne niin kuin toistaa sen sitten. Niin kuin tossa, mitä mä en nyt sanoin? Mitä mä en nyt sanoin? Niin, mistä sanoo tulee? Mitä mä en nyt sanoin? Tai niin, mitä, mikä tossa oli? Hito koulukiusaat. Ja sama, jos tulee joku turkulainen, niin, niin sitten voi sanoa, että mitä se nyt ollaan noin? Ota ne rauhallisesti. Ota ne rauhallisesti. Joo. Mä pelkäsin kauhiasta. Kauhiat mä pelkäsin. Hei, puhutaanko rokasta? Ei. Joo. Rokka. Se oli vissiin niin kuin pääosa esittäjä ainakin siis ton, se on aina päällimmäisenä hänen nimensä sitten siellä tämän näyttelijän. Niin. Niin. Joo, INDB:ssäkin tulee niin kuin Eero Aho Rokka on täällä niin kuin ensimmäisenä. Mm. Että se oli niin kuin siinä se pääosassa tavallaan. Tai onhan se ensimmäinen, joka näkyy siinä elokuvassa, kun siinä tulee semmoinen, hei tämmöistä tässä tapahtuu, kun ne menee niin kantaa suen tassua siinä. Joen ylitte. Mm. Siitä on tehty semmoinen pieni sankari, lainausmerkeissä sankari. Niin. Ei siellä ollut kukaan sankari kaikkihan, oikeastaan. No joo, totta sinänsä, että se on silleen. Kaikki vähän niin kuin yritti olla sankareita ja teki semmoisia pieniä tekoja, mutta sitten ehkä kukaan ei ollut semmoinen kunnon sankari. Kaikissa oli jotain semmoista, niin kuin, ei kukaan ollut täydellinen silleen, että hei, nythän on ihan. Mua semmoinen pelotti vähän yhdessä kohtaa, että onko tässä tehty Rokasta semmoinen niin kuin semmoinen Terminaattori. Mm. Ja siitähän saisi totta kai, se on niin semmoinen ikoninen hahmo ja sen voisi vähän pilata sillä, että siitä tehtäisiin semmoinen satanaan korkkari hahmo. Joo. Ne on ihan mahtavia. Mä jossain radio-ohjelmassa joku, jossa jo tuli pieni pätkä niin korkkari jotain niin semmoista niin tekstiä, niin se oli, en mä nyt muista sanasta sanaa mitään sitten, mutta niin kuin, se oli ihan mahtava. Joo. Korkea jännitys. Joo, korkea jännitys sarjakuva, niin siellä joku saa osuman. Sai keuhkonsa osuman. Onneksi on toinen, perkele. Sitten. Joo. Näitä. Ei haittaa mitään. Ja kyllä, tuo on oikein kunnon äijä touhu. Mä olisin pienenä tykännyt ihan hirveästi niistä. Joo. No kyllä hyviä. Sitten oli hienoa, että oli tämä kotirintama tässä myös mukana elokuvassa. Joo, että mentiin vähän Rokan kotiokkin muun muassa ja vähän muutenkin kotio. Niin, tämä oli kans, kun pistin itselleni tänne korvan taakse, että se oli aika hienoa, että tässä elokuvassa just niinku esitettiin enemmän tätä Rokan kotia ja perhettä tässä näin, että niissä muissa ei ole esitetty, että ei niin. Mainittu vaan tai kirjoitetaan jotain kirjettä niin tai näin. Ja että sitten se on aika kans toi Hietasen venäläinen naisseikkailu tässäkin, sekin. Joo, eihän sitä niin noissa elokuvaversioissa varsinkaan näytetty yhtään. Että se on lähinnä vaan sitten toi, kun sen ala tanssitaan kalin. Siitä olisi voinut näyttää jonkun vielä siitä venäläisnaisesta jonkun niin kuin lopussa semmoisen, niin mitä se jäi vähän yhteenvedon, että mitä se olisi, missä se oli sitten. Ja joo, se jäi vähän kans hämärän peittoon. Olisi vaikka jonkun uuden miehen kanssa ollut ja katsonut vaikka valokuvaa siitä, Hirviniemen kuvaa. Se on joku siellä joku toi Harri Jäkäimi. Samppa Lindan siellä. Sopanderus. Jollainen mood killer siinä. Joo, semmoinen kattoo. I miss that man. Englanniksi sanonut vielä. Joo. Ja sitten siinä oli siinä, sillä, oliko se luutnantti vai Vänrikki? Kariluoto. Silläkin oli se, siinä vähän näytettiin sitä, että se
oli sen tulevan vaimonsa tai mikä se nyt on siinä vähän. Morsmaikku, jota hyvästeli siinä ja tämmöistä. Ja sittenhän se sitten näytettiin jossain vaiheessa, se meni naimisiin ja semmoista. Joo, ja se oli mahtavaa tosiaan, kun siinähän se, myös hänen se vaimonsa, vai mikä sitten siinä vaiheessa nyt olikaan, mutta kun oli sillä sitten, että nyt me saadaan se Suur-Suomi ja näin, että Suur-Suomi-puheet oli myös otettu pois 55 vuoden versi. Niin, juu, kyllä. Että, mutta et sehän, et sitten se oli myös tullut sitten tältä hänen kumppaniltaankin, sitten tulee tämmöistä rohkaisua ja näin, niin sitten. Ja mä muutenkin tykkään ihan hirveästi tuosta Kari Luodon hahmosta ja siitä, sen, siitä kaaresta siinä, kun se alkaa, niin se on semmoinen tosi niin kuin pelokas ja tälleen sitten, että ei meinaa niin kuin saada joukkoja liikenteeseen ja sitten sillä on kauheat paineet siitä, että kun se on nyt se on lähtemässä tekemään sitä Suur-Suomea ja tekee niin kuin kunniaa niin kuin naisellensa ja perheellensä ja kaikille itsellensä, niin sitten ja sitten sen laukaisee sitten, kun hän näkee sitten tämmöisen tämän, no, Peteliuksen. Voi perkule. Saa sen, että rohkaistua, että nyt isänmaan puolesta ja näin, ja sitten hakkaa päälle. Ja joo, kyllä. Ja sitten ja tämän takia sitten hän saa saman kokee saman kohtalon sitten kuin potkujalka. Potkukelka, ei se ole kuollut. Ei olekaan. Kuuteen kapteeni Kaarna siinä sitten. Ja, niin sitten näytetään lopussa sitten tätä vaimoa sitten, kun se on sitten niin kuin joutuu. Tai no niin, sehän sitten jo vähän sitten loppuavaa kohden oli sitten jo vähän sitten, että sä nyt viittisit sä tullakin tänne Helsinkiin mieluummin. Niin että tullut vähän toisin ajatuksia, että hei itse, tähän saattaa käydäkin huonosti. Niin. Joo, siinä niin, oli hieno. Vähän semmoista, että älä enää lähde sinne, että tämmöistä. Ja sittenhän se oli kans siinä, kun se rokka oli jossain lomalla perheensä kanssa siellä, ne sanovat sille rokalle, että älä mene sinne. Että joo, kyllä lapset aina heti. Se oli ja siis kaikki noin niinku ihan mieletöntä, että vaikka on tolleen 200 hahmoa, niin niinku kaikkia pystyy seuraamaan jotenkin hirveän helposti ja tuli se tunne sille kaikki. Ehkä niinku ainoita leffoja ikinä, mitä mäkin olen katsonut, että on oikeasti noin monta hahmoa ja kuitenkin se oli tosi selkeätä. Jotenkin ihan kaikilla sillä, miten ne oli leikattu yhteen ja kaikki näin, että jotenkin toimi tosi hyvin. Yleensä jos on joku leffa, missä on hirveästi hahmoa, niin sitten ne jokut jää vähän taka-alalle jokut, mutta olihan tässäkin nyt semmoinen, eikä semmoisia prioriteetteja, että nämä, nyt joku rokka oli totta kai eniten siinä sitten, esillä ja sitten oli seuraavaksi sillä toinen ja tolleen, mutta jotenkin silti tosi selkeä ja joo, se oli hyvin. Jännä, mä kanssa puhuin pissi, että kun oli sitä ensin sitä Hietasta Hirviniemeä näytettiin niin siinä, oli paljon, niin kuin paljon siinä, niin kuin siinä leffan siinä alkuvaiheella ja tämmöistä. Sitten meni taas jokin toiseen ja taas vähän jokin toiseen ja vaihdettiin niin kuin hienosti niiden välillä. Mä ajattelin, että onko tämä nyt Hirviniemi niin kuin päähahmo tässä tai tämmöinen, mutta ei. Sitten se vähän niin kuin lopussa tuli takas sitten ennen kuin se kuolee siinä lopussa. Ja ja sitten rokka sitten on, niin kuin, tuli sinne ja sitten se vei niin kuin sen pääroolin tai sen. Se vähän vaihtelee siinä. Niin se. Mutta niinhän se kuuluukin tuossa elokuvassa, että se vaihtelee. Että se. Niin on. Kyllä. Kyllähän siinä oli noita hahmoja, mitä ei sitten oikeastaan esimerkiksi sotamies Salo. Niin mua melkein sille oli vähän, että voi nyt helvetti, kun sitten siinä kun on perääntymisvaiheessa, niin sieltä jostain kaukaa sivulta vaan kuuluu, Salo on osuille. Okei, joo. Siis mä silleen, että okei, no ei, siitä sitten. Niin, että siinä on vähän ollut pakkokin karsia tolleen. Että, totta kai. Että siinä niin kuin on saanut sitä aikaa niille tietyille. Ja siitä on saatu hyvin sitten esille kyllä, että Kyllä. Mutta sitten just niin, kun mä oon alkanut lukea tuota kirjaa uudestaan, kun tuli kauhea tuntematon sotilas aihe nyt, niin siinä on nyt just esimerkiksi tätä sotamies Saloa, niin siinä on tosi paljon, kun se on semmoinen, tosi se on vähän samanlainen hahmo kuin tämä Kari Luoto, eli sillä on semmoinen Suur-Suomi, isänmaa, uskonto, niin kuin sitten ja tälläin, niin edespäin pois. Niin, mutta oli myös muita hahmoja, mitä ei siinä ollut ollenkaan. Esimerkiksi se
alikersantti Mäkilä, joka oli näitä näissä aikaisemmissa elokuvissa tämä varuste-alikersantti tai tämä huolto-alikersantti, joka tykkää vaan räteistä ja lumpuista ja tälleen. Niin, se on hyvä siinä Edvilainen narina. Niin, siinä Edvilainen elokuvassa se on hyvä, se Hietanen menee se, sinne ruokavarastolle, että anna nyt edes yksi suolsilakka. Niin, sitä ei ollut ollenkaan. Ei ollut, sitä ei näytetty, että se menee hakeen tai pyytään, sitä, se oli vaan se. Mutta jossain making of -pätkässä oli jotain, että ne antoi silakkaa tällä. En tiedä, onko poistettu kohtaus. No, pitää ostaa Blu-raylle sitten, niin sieltä löytyy 3 tuntia. Toivotaan, että siinä on jotain poistettuja kohtauksia. Siis joo. Ei varmaan sitä, kun ne seisoo sitä kovennettua. Ei ollut. Sitä ei, joo. Ei ole sen takia. Eikä sitä ole varmaan kyllä kuvattukaan. En mä usko, okay. Että ei ne nyt niin iso olisi poistanut siitä, koska se olisi vaatinut sitten. En mä usko, että ne on sitä kuvannut. Niin, no siis siinä tosiaan on, kun ne on siinä sitä seisontarangaistusta tekemässä, niin siinä ei siinä tosiaan, joka on seisomassa, on Rahikainen, Määttä ja alikersantti Lehto, niin Lehto on aika pienessä roolissa. Joo, okei, sillä oli, on semmoisia isoja kohtauksia siinä, mutta kyllä se kuolee aika nopeata siinä elokuvassa, niin et siinä oli taas yksi iso kohtaus, missä sitä sitten ei ollut. Ja sitten tosiaan Määttä, joka on aika se niin kuin isossa roolissa niin kuin sitten varsinkin kirjassa, mutta Rahikaista nyt oli jonkun verran, kun se nyt oli sinistä se, joka niin kuin meni pyrpäidellä joka paikkaa. Hän kun näki autossa joku naisen, niin piti mennä heti. Mä en haitannut yhtä, että se oli se pois se kohtaus siitä. Kyllä. Mm. Vaikka välillä tuli siinä jossain kohtaa tuli semmoinen fiilis, että hei, tämähän on vaan niin kuin niitä isoja kohtauksia, niitä tunnettuja kohtauksia peräkanaa, mutta hetkinen, sehän on Tuntematon sotilas. Se on vaan niitä tunnettuja kohtauksia peräkkäin. Joo, joo, kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Entä sitten se, kun se Rokasta, kun puhuttiin, kun tämä legendaarinen kohtaus, kun Rokka ampuu sen kokonaisen niin, ryhmän sieltä joukkueen. Niin, joo, se oli kans aika joo. Hyvin se toteutettu. Oli, niin, se oli kans jännä, kun se tietää ja näki, että no nyt tulee tämä kohtaus. Mutta silti se yllätti. Siinä oli keksitty uusi semmoinen vähän kulma. Uutta näkökulmaa, joo. Kyllä, että siitä sille tulee semmoinen killing frenzy, semmoinen tapporaivo niin no, siinä sitten lopussa. Se oli lopussa. Helvetin hyvä idea mun mielestä. Niin oli, ei, kyllä se oli siis aluksi silleen niin kuin, no niin, tämä on tämä kohtaus, niin. Mutta kyllä ne siihen saa sitten ja niin kuin, se on. Ja se oli isompi se joukko kuin siinä 55 vuoden leffassa. No, oliko? Mun mielestä se oli isompi. Joo. Ainakin se näytti isommalta. Joo. Niin. Ja jotenkin tuli hetikin semmoinen fiilis siitä, että pystyykö se nyt ampuun ne kaikki, mutta vaikka tietää, että se ampuu ne kaikki. Ja kaikki, että sitten tuli semmoinen. Ja sitten siinä oli vähän ehkä semmoinen käänne kohta sillä hahmolla muutenkin, että siitä rupesi vähän kyllästyttämään se sota ja se haluaisi olla ehkä kotonakin välillä. Ja että nyt mä saatana, mä poltan tupakkaa vaikka se on myrkkyä. Ja teen lampunjalkoja. Niin, lampunjalkoja. Kyllä, kai sille rupesi niin sanotusti vituttaa koko homma ja sitten hän tappaa ne kaikki ja muutenkin kun se sai osumaan siinä yhdessä kohtaa, kun se ampui niitä venäläisiä siinä. Ja se jakkauksen. Se jakkauksen, niin joo. Mutta nyt päähän, sitten että se haakisi siltä puoli päätä poikki. Niin, se vaan niin kuin lisäsi siihen vettä myllyä, että perkelee, hän nyt, miten se laini menee, se sanoo sen niin hyvin sen siinä, että se närreen takaa saa sieltä niin. Tuolla närreen takana se perkele, oli. Niin. Että kyllä, se on. Sehän muut, minulla on jakkauksen, mutta niin. Minä ammukin sulta puoli päätä pois. Et sinä petä Rokan Antti. Rotan Ankki. Ja se oli kyllä parempi se Rokka kuin se vanhassa. Oho. 55 vuoden versiossa. Oho. Eikö ollut temestä? Mun mielestä se oli parempi. Se oli monipuolisempi. No joo. Se joo. Oli niinku enempi, se huusi välillä kovaa ja kaikkea. Se ei ollut semmoinen koko ajan vaan semmoinen. Se oli todella yksulotteinen se 55 vuoden. Kun se on vaan semmoinen. Karikatyyri. Niin kuin se muutenkin se koko leffahan on semmoinen rillumarei. Niin kuin ne leffat myllipsäkin oli silloin, niin tuossa oli hienosti saatu siihen yhteen hahmoonkin, niin kuin koko elokuvaankin eri ulottuvuuksia, ja se on niin kuin, siinä on sitä rillumareita totta kai, kun se on semmoinen, mutta sitten se myös välillä huutaa sille Matti Ristiselle siellä Sarastielle, Taunopalolle, 55 vuoden Taunopalolle. Kyllä, Taunopalolle, joo. Niin siis tälle
Niin, Sarastie, Majuri niin. Ja sitten luutnantti Lammiolle, hänen komppaukolle. Matti Ristisellä oli isot saappaat täytettävänä, kun se oli Tauno Palo. Niin. Siinä 55 vuoden leffassa. Mieti. Mutta eipä se nyt kovin kummonen ole se rooli, kyllä siis se Sarastien rooli siinä semmoinen. Ei, se on. Joo, se on ehkä, niin kuin, oli heikoin näistä kolmesta niin. Mun mielestäni. Niin, niin. Se ei, mutta kun se nyt jotenkin, kun ei se nyt siinä ole kauheasti esiin. Ei. Se ei haittaa semmoinen, mitä elokuvaa. Niin, se on aika semmoinen neutraali hahmokin niin. Tai semmoinen. Tai no se niin. Antaa sen anteeksi sille ja Rokalle. Joo, ja eikä silleen, se mutta, että, niin kuin tarina, se ei ole niin kovin oleellinen se hahmo siinä ei, tarinassakaan. Niin se on niin siis siinä miehistössä, sotamiesten siinä. No, tasolla ollaan koko aika. Niin on. No. Aika vähän siinä sitä upseeri. Tai no niin, kyllä siinä nyt käydään ne, mutta siis niin, se on sitä niiden sotamiesten karmeata. Mites sitten toi, se mun sisko sanoi, että mä en muista, sori Sannille, mutta mun mielestä Sanni ei tykännyt tosta sitä Lammio. Samuel Vauramo esitti sitä. Olisiko se sanoa, että se oli vähän... Mä en muista, tykkäskö se siitä, mutta mä ainakin tykkäsin siitä. Ei, se oli vähän semmoinen nuorempi, mutta se oli tosi hyvä siinä. Se oli jotenkin vakuuttava. Joo, kyllä se veti hyvin sen roolin Lammiona semmoisena tärkeilevänä helsinkiläisupseerina, niin kuin, joka pitää itseänsä isommassa arvossa kuin oikeasti jotain isompia niin. Arvoisia ja tälleen. Entäs Juho Milonov? Ai että mä tykkäsin Honkajoki. Siitä. Honkajoki oli ihan loistava tässä. Ja sitten siinä oli. Se oli kiva, kun siinä oli sitten vähän enemmän sitä tavallaan. Tälleen, niin oli vähän siinä... vitsiä tai niin kuin vedetty huumoriksikin. Juu, kyllä. Että se oli semmoinen erikoinen. Hyvällä maulla. Se oli tosi hyvä. Tosi hyvä. Ja sitten kun siinä tosiaan lopussa tulee se, mitä ei ollut aikaisemmissa elokuvaversioissa, niin tämä Vanhalan, Honkajoen ja Asumaniemen se... kun ottaa ne vanhat asemat takaisin, niin se oli kiva, kun siinä tuli sitten se vielä, niin sitten se ei jäänyt semmoiseksi pyrähdykseksi, vaan se hahmo siinä, tämä Honkajoki, koska niin kuin tässä Mulbergin versiossa, 80-luvun versiossa, niin se oli rumin itkuilme, mitä mä oon nähnyt. Niin, mutta toi just, että se poras, sitä ei ollut ennen 55 vuoden. Se kuolee. Onko tuolla jotain, mitä se sanoo, onko tuolla kundit kuteita jotain, sitten se kuoleekin siinä ja sitten Honkajoki jokin sen vieressä säpsähti ihan pirusti. Autisti itkee. Niin, se oli mä tykkäsin Honkajoista. Joo, kyllä mä kanssa. Mä ajattelin, että se just niin kuin sopii sille Milonoville se rooli siihen, että se on just semmoinen... Mä en oikein osaa selittää semmoinen. Entäs Robin? Joo, se oli kans sillain... Tuli aika yllärinä. Yllätys. Sille, että, Robin. Niin, no, mä olin kuullut siitä, mutta olin unohtanut. Se oli. Mutta, se oli ihan hyvässä roolissa siis niin kuin silleen, että niin kuin, onneksi ei ollut sen pidempään. Siinä, ei, onneksi ei ollut sen pidempään. Edvin Lainen. Mutta ei ollut kuitenkaan ihan vaan semmoinen, että se on vaan joku random, kun kuolee siellä. Joo. Olisi se nyt voinut olla ehkä semmoinenkin, mutta... Mutta se oli se semmoinen pikkupoika se siellä. Nuori poika, joka tuli pitää. Sinne, pääsi rintamalle justiinsa. Ihan silleen, kun se on oikeasti kuin 18. Niin, kun pääsen sanomaan. Edvin Laineen kanssa elokuvassahan on se nuori poika. Sekin on niinku ollut näissä suomifilmeissä se näyttelijä, niin se on ollut jossain, kans, jossain musiikki. Komedioista tai tämmöisissä. Joo, tämä Hauhian näyttelijä. Niin, siinä Edvin Laineen. Niin, että kai siihen on Robin sitten pistetty. Hyvin muistatte kaikki sukunimet. Niin. Joo. Suomi. Se oli mun mielestä se käännekohta Rokan hahmolle, koska niin. Tavallaan niin kuin, kun hän opetti sille pojalle Robinille, Robin Hauhialle, niin asiat ja sitten sille käy huonosti, niin se oli vähän semmoinen käännekohta, että sitten mun mielestä se konahtaa siinä. Sitten sitä ei oikein kiinnosta enää, että ei se enää, niinku, se järkyttää häntä. Et se oli niinku myös semmoinen uusi juttu tuossa, että se niinku järkyttää. Et lähinnä se on tuossa noissa muissa versioissa semmoinen, että voi perkele nulikka, että ja kun minä sulle sitä selitin ja sitten se on vähän niin kuin sillä selvä. Niin on, että nyt niin olikin totta, että siinä se niin kuin rupesi, että ei tästä tule niin kuin yhtään mitään. Mä rupesi niin kuin kyllästyttää. Niin kuin. Joo. Mitä ei pitänyt päätä olla. Ei se pitänyt. Se oli aika hyvin ne veri
naamio. Oli se oli aika hieno siero. Mä muistan, just vaarinkin aina selitti sitä, että aina niin kuin tärkein ohje, mitä oli, että pitää pitää pää alhaalla. Se oli tärkein. Niin. Varjo oli lääkintämies. Se oli, oliko? Joo. Huhhu, sillä oli hurja homma. Joo, siis tämä, siinä alku tuossa Edwin Laineen versiossa, niin siinä on hyvä kohtaus Koskelalla ja Hauhialla siinä silleen, niin kuin, että kun se kysyy ystäviä, että onko nyt varma, että haluat, että nyt voit mennä yksin sinne vartioon. Mutta voit sanoa, jos et ole varma, että voi minä tai Hietanen lähteä, niin sitten kyllä minä voin lähteä. Ja näin, niin sitten, no kyllä sinä varmasti pärjäät, mutta ei niin kuin millään voi uskoa, että sä niin, että vedä henkeä. Laske 10. Että se niin kuin epäilee sitten, että uskooko se sen, että siellä voi olla tosiaan niin vaarallista siellä hiljaisuudessa. Että sitten niinpä. Että saattaa se tehdä vähän semmoisia, että se tuntuu niin semmoiselta, että täällä nyt ollaan niin kuin täällä hiljaisuudessa ja näin. Mutta. No niin on. Ja just tuli mieleen toinen äiti, just puhuin äidin kanssa myös tästä, että käytiin katsoa Tuntematon, niin äidin isä oli myös sodassa. En nyt muista missä ja silleen tarkkaan, mutta oli, se kans kertoi niitä tarinoita aina, että kun jossain vaikka Riulakin kävi paskalla, niin sitten näki, että meni kaksi varjoa siellä ja tollaista niin kuin, kuinka hirveätä. Hyi vittu. Niin, ei saisi paskalla käydä saatana yöllä. Niin, no niin vähän vaarallista. Aika ilman asetta. Että. Niin, no kyllä ase pitää olla mukana. Niin. Mitä syöksymään etäisyydellä vai miten meillä opetettiin armeijassa. Että niin et sä, jos sä tarvit asetta, niin sä pystyt siihen menemään. Ja. Aivan. Kyllä. Joo. Eikö ne Ruotsissakin nyt mietit sitä asevelvollisuuden palauttamista? Ai jaa. Jotain juttua joskus luin. No joo, mutta en mä tiedä, että se nyt ihan, onko se ihan vaan nyt ajatuksen tasolla tai semmoista. Varmaan ajatuksen tasolla. Joo. Joo. Ja asevelvollisuuden palauttamista. Niin kuin ei siellä ole. Tiedätkö sä, missä on ainoat maat, missä on Euroopassa? Meillä jäi jossain tuli Kreikassa. Tai joo, Suomi ja Kreikka on Euroopassa ainoat. Jossa on niin kuin pakollinen. Niin, pakollinen. Kaikkialla muualla on palkka-armeijat tai jotain. Niin. Oi Ruotsi, minkä me nyt tekemään. Ruotsi on kato silleen, että kyllä ne suomalaiset on rajan tuossa. Joo, kyllä. Niinhän me oltiin no, tuossa pari kyllä, kertaa. Ne hoitaa homma. Meanwhile in Sweden. Niin. Poispäin. Ei. Ihan. Joo. Saatana, no, odotelkaa te sitä jääkiekkoa ja trampoliinilla pomppiin. No, kyllä. Tulee tuosta se Uno-armeijassa. No vaat, hissan. Hei, fan. Hei, son. Vieraan valtiolle. Vieraan. Joo. Jees, joo. Niin, mitäs sitten? Mitäs vielä? Pekan äänet taas. Mut niin, mutta Joona, mä en kysynyt sulta sitä niin kuin sitten sitä. Hei, mulla oli jotain itse asiassa kirjoitettuna tännekin näitä juttuja. No, voitpa vähän. Mäkin katson täällä. Research on tehty. Ruotsista puheen ollen, että tämä on elokuva myös myyty jotenkin Ruotsiin, Norjaan ja Tanskaan, että sitä näytetään sitten sielläkin. Mm-hmm. Mutta kansainvälistä levitystä varten elokuvaa on lyhennetty. Ai. Eli sehän on 3 tuntia se täysimittainen, mitä mekin oltiin katsomassa. Niin Ruotsissa se on 2 tuntia ja 13 minuuttia. Mitäköhän siitä on niin ottanut pois? Ne on ottanut Hietasen oksennukset ja kaikki niin, muut. Tämä on nyt tuolta is.fi-sivulta luen, että elokuvan tuottaja Mia Haavisto ei vahvistanut, että mitkä kohtaukset elokuvasta jätetään pois. Pitää mennä Ruottiin katsomaan. No en tiedä. Ei vaan. Toihan on katsotuin elokuva Suomessa tällä hetkellä, niin tämän vuoden katsotuin. On jo. On jo. Joo. Meni jo. Meni jo. Miten voi mennä luokkakokouksesta ohi? Kyllä, se meni. Hirviniemi siinäkin. Ai. Joo. Ensimmäisen viikonloppun aikana lippu tulee, tuli 1,652,000. Mitä se sanoa, 1,652,017 €. Onko se paljon vai vähän? Oh. Oh. Verrattavissa, vaikka ei siinä vissiin nyt mitään tyyliin, mitä toisiksi isoin on saanut tyyliin. Tai niin, jotain. Tässä ei lue, mutta muistaakseni se budjetti oli 7 miljoonaa tuossa elokuvassa. Että kallein suomalainen elokuvahan niin. Se on.
Näkyykö se ruudulla? Kyllä se mun mielestä. Oli kyllä komeen näköinen. Oli se kyllä, joo. Oli kyllä, se on niin pitkä, niin sekin vaikuttaa siihen budjettiin. Oli se kyllä komea mun mielestä. Siis se, ja, joo, juu. Kyllä, kyllä. Massiivisia kohtauksia. Paljon avustajia ja juu. Hienon näköinen se oli kanssa. Hyvä kuva. Hyvä kuva. Se oli hyvä kuva muutenkin, kun mä ainakin tykkäsin niistä talviyömaisemista. Ne oli kyllä ihan hieno se semmoinen kuupaisto sieltä, tai se valo, kuuvalo. Mä tykkäsin kanssa. Jos haluaa kuva sydämestä puhua tässä. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja eikö siinä ollut sillä, että sitä aika lailla niin yritettiin kuvata niin kuin luonnonvalolla? Joo, oli ilmeisesti jo, että ei ole kauheasti valoja käytetty siinä. Joo. Mut se on näin, nykyaikaiset kamerakin antaa sen, että... Niin just. Eli ei ole niin tarve. Ei tarvi aina valoa välttämättä tuossa. Ei sitä kyllä nähnyt siitä silleen, että sitä ei olisi valastu aina, mutta että hyvin kuvattu. Hyvän näköinen. Mutta tuosta Ruotsista tuli mieleen, että huomasitteko mitään erikoista? Niin kuin mitä? Siinä ei ollut ruotsinkielistä tekstitystä. Ai. Niin muuten totta. Ei ollut tekstitystä ollenkaan. Ei ollut. Mutta Edvin Lainellahan on... Hyvä. Nyt tuli Joonalta sieltä. Nyt tuli. Lääkäri päästä. Aika jännä. Niin, kun totta, aina on... Niin kun, aina siis... on suomeksi ja ruotsiksi. Niin kun ja on Amerikkaan suomalainen elokuva, niin sitten on ruotsiksi. Niin. No ei aina Suomen filmeissä, mutta ainakin sinne Edvin Lainen. Kai sitä aina suomalaisissa elokuvissa on ruotsiksi. Siis, miten mä muistelisin ainakin, että on, mitä on katsonut teattereissa näitä elokuvia niin kuin kotimaisia, niin siellä niin on... Hyvä kuulija laita kommenttia, onko aina suomalaisessa lukuissa. Mun mielestä kyllä ensin kai pitäisi olla, mutta en mä edes huomannut tuossa. Tämä on tämmöinen tuntematon sotilas, niin kuin koko kansalle tehtiin tämmöinen ja näin, niin miksi ei ole ruotsinkielinen tulee katsoa. Niin sitä voi. Kun tämä on sen tämä kaksikielinen mo. Mutta Suomessa tänään. Siihen olisi mennyt se... liikaa rahaa sitten siihenkin kielsellä. Ei ollut siihen varaa enää. Se ei ollut enää varaa siihen louhimies katsoa pussista. Ei ole enää ruotsin kielet kääntää sitä. Ja se tosiaan, kun se keräsi avausviikonloppuna 121 827 katsojaa. Se on paljon. Ja se niin kuin ohitti elokuvien Matti 2006. Matti Nykäsestä kertoo elokuvan ja luokkakokouksen ja luokkakokous kakkosen avaustulokset. Vain kaksi elokuvaa on avannut Suomessa isommin. Mikä ne voisi olla? Pirulaut. Varmaan joku Turhapuro ja... No Turhapuro ja... No aika uusia. Uusia, että okay. Sitten tulleet. Oi hitsi. Ei mitään muistikuvaa. No. 007 Spectre ja Star Wars. Jaa, niin ulkomaisia, joo, no, joo, suomalaisia, joo, tuommoinen huijari. Mä en rupesin miettimään suomalaisia, mitä näitä on näitä. Päänpulki olisi miettinyt. Ei kyllä ole muita. No, ei se mitään. Mutta aika hyvin on sille ylipäätään, että suomalaisia leffoja on menty nykyään kattoon noin paljon. Luokkakokous. Ihan siis, niin. Mutta se on kuitenkin aina silleen eteenpäin suomalaista leffoa, niin on se silleen hieno. Niin, ehkä nyt sitten tehdään jotain muuta kuin luokkakokous. Ehkä. Tehdään pikkujoulu. Taas joku uusi sota-elokuva tulee. No koska siis, niitäkin on tehty aika paljon kyllä Suomessa. Niitähän tehdään jo. Siis joku väitti ainakin, että niinku Suomessa on tehty niitä silleen. Miten paljon niinku annetaan noihin sota-elokuviin rahaa, niin sitten tämä Suomi niin on silleen niinku aika poikkeuksellinen. Miksi ei voisi tehdä sitten, kuitenkin kun pystytään tekemään kaiken maailman Rukajärven teitä, niin jos siellä joku... No onko niissä sitten niin iso budjetti tai jotenkin, että käyttäisi sitä sitten vaikka jokin action-elokuvien tekemiseen. Sä, minkä sä räjäytät sen puolikkaan mettään sieltä, niin räjäytät pari autoa siinä, niin miten olisi? Ei. Ei, kun ne räjäyttelee salkkareissa kahviloita sun muuta. Niin ne on. Menee sinne ne rahat. Ne menee sinne. En tiedä, täällä vaan tykätään sota-elokuvista. Ja... Niin. No mä oon niin... puolueellinen tuossa, että kyllä mä mielelläni katsoisin Tuntematon sotilas kakkosen, mitä me puhuttiin. Niin, Neuvostoliiton vastaisku vai mikä se on? Joo, se no senkin voisi kyllä. Neuvostoliiton vastaisku. Joo, ja rokka palaa.
Joo, joo. Ei, Lapin sota, mikä helvetti sinne se tulisi. Niin, no joo. Ei ole tehty kyllä Lapin sodasta varmaan elokuva, tai on varmaan tehty se yksi, missä kuvattiin näitä Lapin maisemissa kun oli ollut jonkun suomalaisnaisen ja saksalaisupseerin niin kuin vähän semmoista. Se on muuten vissiin se, en mä tiedä vaan on, puhutaanko me sitten enää samasta elokuvasta, mutta se missä oli tämä Ville Haapasalo. Juu, varmaan. Käsky, kasku, mikä se oli? Käki. Käksalmi. Ei kun, siis se elokuvan nimi oli Käki, mutta se, siinä oli niinku venäläinen. Ei, joo, ei me puhuta enää, se olikin. Okei, no en mä, voi olla, että mä sekoitan, mutta mun mielestä semmoinenkin elokuva tehtiin, missä oli joku suomalaislotta NS, en mä tiedä. Ei kun se niin, oli tämmöinen ihan hörhöelokuva, missä se Haapasalo oli tämmöinen. No niin, Vivi Haapasalo, niin mäkin keksin koko hito Haapasalo. Näitä, missä Haapasalo ja nämä venäläiset seikkailetaan. Joo, mä puhuin taas ihan omia. Ei, katsotaan sekin vaan. Sekin oli niinku Lapissa joku semmoinen juttu. Mutta hei, meidän pitää katsoa toi talvisota-elokuva taas. Tai taas ensimmäistä kertaa, tai siis olen mä sen joskus kattonut telkkaristakin. Ja, joo, niin. Mä oon se, on, no siis mä nyt oon tämmönen, no te sanotte mua sotahulluksi, mutta kuitenkin pidän näistä elokuvista, niin se on tullut katsottua pienenä moneen kertaan. Että. Joo. Tein nyt pari vuotta, en ole ainakaan tullut nähtyä. Mä en ole pitkään aikaa. Koskaan se on tullut telkkarista viimeksi? Joskus, tai tulisi ehkä, että yli 10 vuotta sitten ehkä telkkarista. Aikaisemminkin, mutta sitten niin. Se tuli siinä sarjamuotona silloin. Sarjamuotona, joo. Mä just katsoin tästä netistä, että se kestää televisiosarjaa 265 minuuttia. 260, mitähän se nyt sitten on? Yli 4,5 tuntia. Nice. Herra Jumala! Mulla on se Blu-ray, en ole kattonut sitä. Mä en ole ihan varma, onko siinä sitten se sarjaversio. En usko. Tsekataan sitten. Tsekataan, mutta alkuperäinen on 199 minuuttia. Joo, se on, no sekin on paljon päälle 3 tuntia. No ei on aina noin suomalaiset sotaelokuvat, niin kuin hiton pitkiä. No, okay, tämä saa lyhyemmäksi. Pitää olla. Tosiaan on se pitkä sotakin meillä siinä, varsinkin jos jatkosotaa näyttää, mutta myös sitä talvisodasta, mutta no, oli ne 105 päivää. Mut se olisi kiva katsoa, se on tosiaan 89 vuodelta, hyvä vuosi. Siinäkin niin on paljon tuttuja sitten, näyttelijöitä. Niin on, tai Nelimäkelä. Tuttuja vanhoja, vanhat tutut. Muistan ainakin, että se oli ihan kanssa silleen ihan hyvä. Joo, mä en ole nähnyt sitä. Mä oon vaan vissiin sitä. Oho, niin. Joku ilta ottaa ja katsoa se. Joo. Vaikka kahdessa osassa. Sitä vissiin sitä sarjaa ihan vaan niin kuin ohi menneen kattonut telkkarista, että sitä voisi katsoa. Hashtag. Käyttäkää hashtageja, kun te niitä niin perkeleesti osaatte käyttää. Pekka Viasena täällä. No mitäs muuta halutaan puhua vielä? No mulla oli tämmönen huomio sieltä, että kun oli tosiaan siinä perääntymisvaiheessa ja oli ihan väsy ja näin, niin huomasitteko semmoista, se oli tosi semmoinen parin sekunnin pätkä siinä vaan. Mutta ne antoi, yksi semmoinen kaveri meni jokaisen sotilaan siinä, kun ne meni semmoisessa jonossa, niin ne pisti jotain niiden suuhun, niin huomasitteko tämmöistä, että niille annettiin pillereitä? Onko nämä näitä tämmöisiä? En ole ihan varma. Joo, siis ehkä kun suomalaisille annettiin, varsinkin lähinnä noille kaukopartiomiehille, koska ne joutui niin pitkiä aikoja olemaan hereillä, niin niille annettiin metamfetamiinia. Niin, mutta nyt sitten kun Saksa antoi niitä pois Suomelle, niin oli kauhea määrä, niitä annettiin sitten myös rivimiehille. Että siinä oli semmoinen kohtaus, se oli mun mielestä aika semmoinen, aika jännä, koska se on nyt ainakin tässä mun mielestä lähiaikoina tullut niin kuin silleen esiin, että siellä niin kuin myös meillä Suomessa, ettei se ole mikään Saksan armeijan juttu vaan. Eli vaan munkin niin kuin vaari oli narkki. No ei nyt välttämättä, mutta siis niin kyllä varmasti hän antoi sitten haavoittuneille. Varmaan aineita mukana, jos hän oli lääkintämies. Niin Mutta eikö niitä ennen käytetty ihan niin kuin sairaaloissakin ja ihan tämmöisiä rankkoja huumeita? Tästähän niin joskus tuli jotain telkkarissa dokumenttia just näistä, että kun oli armeijassa, käytettiin näitä huumeita. Sitten oli kovia aineita. Niin. Kyllä, ja sitten tuli ongelma siitä, tuli niin kuin näitä riippuvaisia. Niin. Lähinnä nyt alkoholi, mutta siis kyllä oli sittenhän näitä niin kuin, näistä lääkkeistä. Et se oli semmoinen, mikä jäi mulla mieleen sieltä ja näin. Mutta semmoiset niin kuin loppumietelmät, että onko nyt jotain sitten tästä, että tykkäsit Pekka elokuvasta? Joo, kyllä mä siis tykkäsin kyllä, vaikka en olekaan niin, siis mitenkään sellainen väkivallan ja tämmöisen sodan nyt sillain tai kuka nyt olisi, mutta siis mä en niin hirveästi sillain itse kattelisi yksistäni, mutta kyllä mä sen nyt kattelen
hyvässä porukassa ja näin. Että ei harmita, niin kuin, että nämä kävit katsomassa ja maksoit siitä. Ei, ei. Tämä olihan tämä nyt näkemisen arvoinen. Kyllä että, sen nyt katsoi. Kyllä se. Pakko sanoa. Niin on pakko sanoa, kyllä se nyt katsoi. Mutta siis mä tykkäsin kyllä ihan kovasti siitä, että, tai niin noista näyttelijöistä ja niiden roolityöstä. Mm. Näin, että se oli kyllä oikein sillä katsomisen arvoinen, vaikka kyllä se nyt tiesi, että se on vähän semmoista. Että. Joo, että niin kun olit kuitenkin varautunut siihen, että voi olla vähän rankkaakin kohtausta ja tämmöistä. Niin. Järkyttävää. Mutta niin mä en tiedä jotenkin se vaan. Ei siinä mitään, ei mitään. Siis kyllähän tuommoisia, eihän tuommoisia ole kiva katsoa. Kyllä niin, se ei tarkoita, että niin. Ne on järkyttäviä. Se oli mun mielestä silleen. Montaa kertaa. Niin. Se oli mun mielestä ihan niin kuin tarpeeksi raaka, mutta se oli tarpeeksi semmoinen leimikin. Ei siinä mässäilty millään todella. Joo, ei se ole. Se on kuitenkin niin kuin semmoinen sodan vastainen. Tavallaan se sanoma siinä sitten. Siis on ja se toi. Sotaa, miten sanotaan? Ihan noiva. Sotaa ihan noiva. Mm. Joo, ei siis Linnahan teki sen teoksensa, sen Tuntematon niin sotilas, niin se oli niin siis ihan todella sortan vastainen. Ja kyllä. Miten tuon lukenut sitä sen pari ekaa lukua, niin kyllä sen sitten huomaa, niin kun, että niin siinä asialla on semmoinen kulma siinä. Että. Ja sä oot nähnyt Aku Louhimiehen muuten. Mikäs sä olit kattonut? Sä joskus puhuit siitä. Joo, mä en. Se, missä oli se Petelius kanssa. Mä en ole nähnyt sitä. Mikä se on Aku Louhimiehen kanssa. Se tekee semmosia aika inhorealismia jopa. Mm. Eli siinä on niinku kaikki aina aivan perseestä ja sitten lopussa kaikki on vielä enemmän perseestä. Niin, se on vähän sen tyyli. Niin. Ihan levottomat elokuvasta lähtien. Kun se sen? Joo. Okei. Se tekee niin semmoista inhorealismia aina, että. Se on hänen tyylinsä. Hyvä, kun on tyyli. Tiedättekö muuten, että tämmöinen anekdootti tähän väliin. Kerro, Joona. Että Uljas Kandolin, jos tiedätte semmoisen suomalaisen näyttelijän, niin hän haki rokan rooliin. Hän on tuotus. Suomalainen tuommoinen. Tuotus. Okei. Okay. Ai se on toi jäpä. Toi jäpä. Uljas Kandolin, niin hän haki rokan rooliin, joka oli koekuvauksissa silloin 55 vuonna. Niin. Siihen. Niin mutta tuli aivan päissään koekuvauksiin, niin ei antanut. Edwin Laine ei päästänyt sitä rokalla. Edwin Itto oli ihan vitun kännissä. Niin, ei, ihan. Ei käy, toi on vielä enemmän kännissä kuin minä. Joka kaikki tuntee. Se on manit pois. Sitten nähdä, se on Petelius esittää Neil Hartwickia ja sitten se on Talk Showssa. Sitten siinä Aake Kallialla on toi Edwin Laine ja sitten se vaan selittää jotain. No, kerron nyt sun elokuvasta jotain, Neil Hartwick kysyy, ja sit se on niinku, minä oon ohjannut Tuntemattoman, jonka kaikki tuntee. Minä oon ohjannut Niskavuoren, jonka kaikki tuntee. Kaikki. Joo, ja sit se lopulta heittää Neil Hartwickin ulos sieltä studiosta. Totta kai. Joo. Siis kyllä Hymyhuulissakin toi. Niin joo, ne oli Hymyhuulissa se. Tommy Tabermann. Minä olen Tommy Tabermann, sitten Aake oli. Onko minä Edwin Laine? Edwin Laine, joo. Onko Edwin tämän näköinen? Niin just oikein, että se Petelius siinä on just tämä, että tulee nimmaria, niin sitäkin on kaikissa, silloin on tullut muutamia sketsejä, missä se on vetänyt sitä, just niin kuin niissä on hauska, että se nyt pääsi taas sitten oikeasti tavallaan näyttelee sen, että kyllä. Tuonkin kohdan. Kyllä. Mutta joo, mun mielipide Joona siitä leffasta, niin kyllä se nyt katto, niin. Jos nyt täytyy sanoa. Niin. Onko sulla jotain tähtiä antaa? Tähtiä? Oi joutunut. Kyllä mä 4 tähteä annan sille. Että, mistä se 1 tähti uupuu? Mä oon ihan nyt varma. Siinä oli jo, mitähän siinä nyt olisi ollut semmoista parannettavaa. Niin, että se nyt kauheasti siitä mitään pahaa mä en ole kauheasti sanonut pahaa kyllä siitä, niin. Mutta jotenkin mä vaan haluaisin antaa 5 tähteen. Niin, se ei vaan tunnu sitten semmoiselta, että sä haluaisit vaikka olla silleen jollekin, että tää on semmoinen elokuva, mikä sun pitää nähdä tai niin jotain. Niin, no. Mä tiedän, mutta toi on kyllä niin erinomainen suomalainen elokuva pitkiin aikoihin, että en mä tiedä. Kyllä mä varmaan silti 4 tähteen. Onko sulla joku semmoinen? Annaks sä 4? Mä antaisin ihan 5.
koska mulla tota noin, niin tää leffa on pyörinyt silleen mielessä nyt tuossa, meillä on tuossa viikonloppu välissä, niin se voi olla siitä, kun me ei heti päästy, mä en päässyt heti purkaan tunteitani niin kuin tehtäjä ja näin, niin. Että niin kuin, hei voi hitsi se kohtaus ja tämä kohtaus ja noin ja näin ja näin, mutta en mä tiedä, siis toi oli niin hyvä ja se niin kuin oli just mitä säkin sanoit, niin kyllä tekee mieli heti katsoa uusiksi sitten, että ei. Onko se toisaalta sitten... Onko se viiden tähden elokuva, jos tekee mieli katsoa uudestaan? Kyllä se melkein on. Melkein on, ellei sitten se ole sitten joku semmoinen, että oli niin paska, että voisi nauraa uusiksi sille niin, tai jotain. Niin, se on eri asia, niin. Mutta en mä tiedä. Kyllä se mun mielestä oli niin hyvä ja semmoinen, se ei ollut, kun mä ekan kerran kuulin, että nyt tehdään uusi Tuntematon, niin mulla oli heti se ensireaktio, että niin kuin minkä takia niitä on tehty jo kaksi. Joo. Ja se sai varmasti paljon huomioikin pelkästään sillä. Mm. Ja sitten Aku Hirviniemi sanoikin jossain haastattelussa, että onhan se Aku Louhimies ihan hullu äijä, että lähtee tuollaiseen. Ja onhan se niinku idean tasolla niinku ihan käsittämätön ajatuskin, että kolmannen kerran nyt tehdään toi. Miksi? Mutta sitten se vaan niinku loi sitä ennakko-odotuksia siihen, että nyt se on pakko tehdä ja vetää maaliin niinku täydellisesti. Se on, ja onnistui mun mielestä, niin, koska se oli tosi hyvä, että nämä pystyy nämä kaikki kolme elokuvaa rinnastaan keskenänsä. Silleen, mä oon edelleen sitä mieltä, ehkä nyt kuitenkin nyt vielä, kun mä oon nyt vasta yhden kerran nähnyt tämän uuden ja näin. Täytyy ja sanoa nyt. Ja katsoin nyt ton 80-luvun version uusiksi tuossa viikonlopun aikana. Onko se sulla revirniin? Se on mulla revd:nä, mutta tämä mustavalkoversio, mutta kyllä se on niin kuin, lähinnä minun sydäntäni se 55 vuoden versio. Niin. No, mitäs otetaan nopeasti Mulberryn 25 vuoden? Me ei puhuttu siitä kauheasti. Niin. Onko se millainen hyvä? Päällimmäiset. Mä oon sen kerran tyyliin varmaan kattonut. Katsotaan yhdessä. Mutta siis se on realistisempi ja synkempi kuin tämä 55 vuoden versio. Ja sitten tulee heti ekana mulle mieleen niin kuin Sade ja niin kuin pimeät mettät tämmöistä. Vähän semmoinen jopa semmoinen jotenkin videomainen, ehkä jopa kotivideomainen, se on paljon niin kuin yhdellä kameralla, niin kuin, että ei ole leikkauksia ollenkaan. Joo, ja kamerat heiluu ihan pirusti. Niin, niin joo, se menee vähän ylikin siinä jossain taistelussa. Jos eka, kun ne juoksee sen suon ylitten, niin se on... Sehän on niin kuin välillä joku puoli minuuttiakin, että se on ihan vaan semmoista. On. Sitten niin kuin melkein niin kuin... No niin, mitä hittoa, tasainen shotti, niin kuin sille, kun seurataan, kun tuo Kariluoto juoksee noissa haudoissa, kun venäläiset on juossut pakoon. Joo, se vedettiin vähän yli ja niin. Tarkoituksellakin tehtiin erilainen. Niin, semmoinen dokumenttimainen, sillä ei yritetty ehkä sitä saada sitä silleen. Just sitä realismia tosi paljon siihen. Ja siinä ei ole musiikkiakaan. Ei. Taida olla yhtään, jos ei lasketa niitä kalinkkaa. Niitä. Joo, ja sitten marssilaulua, kun ne menee siinä paraatissa. Mutta joo, ei siinä ole yhtään musiikkia. Alkutekstikin tulee ihan hiljaisuudessa. Joo. Ja no en mä tiedä, onko siellä nyt mitään väliä, mutta ainakin silloin se oli jotenkin erikoista, kun niin kuin lopputekstit oli ihan alussa. Että niin periaatteessa ei ollut lopputekstejä ollenkaan. Niin joo. Tuli joo. Vaan sitten slut, loppu. Joo. Siitä voisi tehdä semmoisen, tai joku varmaan tekeekin semmoisia vertailuvideoita sitten näiden kolmen välillä, kun tämä kolmaskin tulee sitten home-videolla. Niin. Vitun mielenkiintoinen oikeasti. Mua kiinnostaa tuommoiset hirveästi. Niin no, esimerkiksi just se, kun se, esimerkiksi miten se on se, kun se Petelius heittää sen kasapanoksen ja miltä se on sitten, kun Aku Hirviniemi heittää sen kasapanoksen ja sehän on samanlainen. Mutta siinähän se muistaakseni yksin meni siihen tupakalle. Petelius siinä 85 vuoden versiossa. Joo, siis se höpätteli itseksensä muut niin kuin jatkaa on, eteenpäin. Joo, niin onkin. Eikä sen mä jotenkin muistinkin, että se on yksin sinä sitten jotain. Niin kuin, eikö se siinäkin ole vähän pelokas? On. Kädet tärisee sitten ja se polttaa sitten tupakkaa. Kyllä. Ja se 55 vuoden versio lähinnä siinä se vaan sanoo se, kylläpäs muuta pelotti. Niin, kiitos. Ja sitten taas tässä uudessa niin. Siinä sitä niinku oikeasti pelottaa. Ei, sillä se, ei saa, niinku se ei saa oikeasti syttymään niin, sitä tupakkaa ja näin. Niin, se vanhalla vai kuka tulee auttaa sitten. Niin on. No mielenkiintoisia sitten noita. Vertailla niitä. Kato, semmoinen 10 tunnin istuntahetki meille, että katsotaan kaikki silleen. Joo. Monta tähteä annat sille 85 vuoden versiolle? Aika hankala, mutta jos nyt vähän jotain eroa pistetään, niin se olisi sitten, jos on ihan pakko sanoa, niin sitten se on ehkä se 4 tai 4,5 jotain tyyliä. Mutta ehkä ne sanon nyt 4, kun mä en tykkään antaa puolikkaita, niin mä sanon 4 sitten. Että se on niin kuin, se on hyvä, mutta sitten joku siinä sitten, mä katsoin sen 2 osassa, että en mä tiedä vaikuttiinko se sitten mun elokuvakokemukseen jotenkin, mutta en mä tiedä.
Niin. Siinä se ne näyttelijät ei ole niin hyviä siinä. Ne vähän ylinäyttelee siinä. Siinä on vähän semmoista hurhaa niin ylämmästä. Niin. Joo. Että ei. Että se ei sovi siihen, niin kuin siihen, sitten siihen muuhun realistisuuteen ja tälleen. Niin. Mutta sitten siinä on myös tosi hyviä. Esimerkiksi Koskela on siinä tosi hyvä ja Petiliuskin on hyvä Hietanen ja tämmöistä. Siinä on semmoisia, kun 55 vuoden leffassa oli tunnettuja näyttelijöitä, niin siinä oli vähän tuntemattomia nimiä sitten enemmän. Just sen realismin takia. Että. Joo, siis haettiin siihen 80-luvun versioon nuorempia näyttelijöitä, koska nehän on siinä 30-vuotiaita siinä alkuperäisessä. Niin. 40-vuotiaita. Ja Väinölinna ehti muuten nähdä sen Mulbergin version vielä. Ai kerkesikö? Joo, jostain luin, että hän ehti sen vielä nähdä. Se sai jonkun olisiko se ollut joku aivoinfarkti tai joku jonkunlainen kohtaus oli, että sai ennen ja menetti puhekykynsä, mutta ehti nähdä tämän leffon vielä, että se oli Mulbergin kanssa ystäviä, muistaakseni näin luin, että ja oli niinku ihan supporta sitä, että Mulberg teki tämän leffon sitten. No. Oli Linna vai Laine? Linna, sanon Laine. Väinölinna, joo. Ne menee sekaisin mullakin. Joo, Väinölinnasta puhuin tosiaan, joo. Joo. Niin. Niin mitä, jos monta tähteä 55 vuodelle versiolle? Se on, no mä nyt sanoin, että se on mun lemppari, niin kai se on annettava se 5. Mä en ole tosiaan nähnyt sitä pitkään aikaan nytten. Mä en ole katsonut sitä itsenäisyyspäivänä ja mulla ei ole sitä DVD-nä ja näin, koska mä oon ajatellut, että mä oon on niin monta kertaa. Niin. Mutta nyt tämän leffan jälkeen tuli heti semmoinen, että ei hitsi, mä haluan nähdä. Mutta sitten kun on lukenut tuota kirjaa, niin kyllä päällimmäisenä tulee ne 55 vuoden version näyttelijöiden ne, miten ne siinä niin, miten puhuu. Ne siinä heiluu, Sinisalot ja joo. Näin Reino Tolvanen Rokkana ja näin, niin. Kyllä. Kyllä mulla on myös pakko sanoa, nyt kun tässä näin ollaan ja pakko itse sanoa tässä näin, niin vaan mitä Pekka? Näin mennään. Kyllä mä annan 5 tähteä nyt sille uudelle. Kyllä mä annankin sille. Mä annan 4 sille 55 vuoden versiolle. Mm. Koska mä en ole ihan syttynyt sille koskaan, että antaisin 5 mielelläni. Mä 5 Suomen lippua annoin sille. Se on jossain podcastissa. Niin taisi olla. Mutta mä annan sille nyt 4. Mulbergille mä annan 3. Ja sitten 5 tälle uudelle, koska oli tähän nyt niin hyvä. Ei sitä pääse mihinkään. Ja se teki mä mietinkin nyt kun tässä kelasin, että mä sen leffan jälkeenkin kelasin, että et kyllähän tämä teki kunniaa niin paljon sille kirjalle. Ja että tämä on semmoinen leffa, kun se kirja niin kuin ansaitsee. Tämmöinen leffa siitä kirjasta piti tehdä. Ja niin, piti tehdä. Kyllä, kyllä. Kyllä se on pakko antaa 5. Kyllä se on pakko antaa, tässä sanoo näin. Niin. Joo, ei. Mitäs Pekka antaa? Valitko se Pekka Peukalot sitten tarpeeksi? Niin, mutta mitäs tähdet? On sitten 2. Tähdet. Kuulijat, katsojat voi antaa omat tähdet. Antakaa. Olitteko nähneet tämän elokuvan? Kertokaa. Ole hyvä, Pekka. Kiitos. No tälle uudelle mä antaisin 4 tähteä. Joo. Ja yhden rakotat jostain realismista. Jostain. Niin. No joo. Ehkä se menee sen... Niin, mä en oikein tiedä, mistä se kanssa on, vähän kanssa se, mä en ole niin se sotaelokuvien ystävä, ehkä se menee siitä, mutta. Joo, siitä se on 4 tähteä. Neljä tähteä, mutta. Me naiset antoi tälle 3 tähteä, kun tässä oli niin huonosti naisia. Älkää kysykö, miksi katoimme naiset tähteä tai luin, mutta. Taloudesta löytyi tai näin, niin. Niin, löytyi täältä vaan. Mutta nyt, kun puhuttiin näistä muista, niin sille. Edvin Lainelle mä voisin antaa vaikka 5. Joo. Hyvä. Mä sanoin joskus muuten tässä podcastin kanssa, että Suomessa ei ole tehty yhtään 5 tähden elokuvaa, mutta nyt on. Nyt se tapahtui. Tämä trailerimainen. Ei niin, oikeasti, mutta sitä, ei ole näin hyvää varmaan elokuvaa tehty Suomessa. Sitä Mulbergia mä en ole nähnyt sillä lailla niin oikeasti kunnolla, että se voisi joskus ehkä kanssa. No voi hitsi, mä menin kattoon se... Mä hyppäsin jump the gun too early. Että se pitäisi nähdä ja sitten arvostella. Sä voit leikata siitä semmoisen, niin editoit siitä jonkun vartin versio. Vittu kun osaisikin leikata, niin, niin Movie Makerille, ei kun Windows-elokuvatyökalu. Petelyksen parhaat. Joo, pelkkää hieman. Laitaisi tähän musiikkia. Ei, se ei ollut siinä yhtään potkukelkkoa, koska se oli ihan nuori kato siinä. Niin, ei ollut. Ei ollut puhapuosia olemassakaan vielä. Ei ollutkaan. Ei ollut vielä mitään hyviä. Se voisi olla siellä ähy. Joo. näin. Tämmöistä. Se oli Tuntematon sotilas 2. Se oli Tuntematon sotilas. Käykää katsomassa ihmeessä. Et se oli hyvä elokuva, mutta jos nyt on ollut kattonut
se 55 vuoden version ja vaikka sen Rauni Mollbergin version 80-luvulta, niin kun kuitenkin Joonakin sanoi, että se oli parempi näitä kaikkia ja näin. Niin... No niin se voi olla vähän jopa nyt aikaa kuluu, niin nuoret ei enää jaksa ja niitä kiinnosta katsoa niin vanhoja elokuvia. Ja se voi olla jopa vähän semmoinen mörkö monille semmoinen pitkä elokuva. Ja niin, ettei vanha, jaksakaan. Katso. Ei jaksa ja niin. Ei kiinnosta semmoinen pitkä vanha, vaikka se onkin semmoinen kansalaisteos, kansallisarvi. Niin. No onhan se nyt, kyllä se johonkin pitäisi arkistoida se elokuva ehdottomasti. Niin. Mutta nyt on hyvä tilaisuus, nyt on uusi elokuva, se on nykyaikainen. Tai nykyaikaisella tekniikalla. Nykyaikaisella tekniikalla, se on semmoinen nykyaikainen tarinankerronta. Nyt on hyvä tilaisuus nuoret käydä katsomassa. Että ehdottomasti. Ainakin sen kuvaustekniikan takia, jos ei muuten haluaisi. Niin, se on hyvin. Käykää ihmeessä. Käykää katsomassa. Älä ruukkaa sitä mikkiä. No niin. Oli ne aika velikultia. Kommentoi, jos tajusit. Tämä oli tämmöinen dorkakästi sitten, että kiitos Pekka. Kiitos Anton. Kiitos Joona. Loppusanat. Mistä meidät vielä tähän loppuun löytää, että jos joku haluaa vaikka katsoa jostain muualta meitä? YouTubesta. Kiitos. YouTubesta. Ja hei, jos te haluatte kuunnella ilman videota, niin SoundCloud ja iTunes, kun se nyt on sitten. Joo, ja iTunesissa pistäkää 5 tähteen, niin me noustaan listoilla kauheasti. Niin, jos teillä on iPhone, niin menette sinne podcast-appiin ja sieltä löytyy. Kyllä, kuunnelkaa sieltä, pistäkää vaikka muuten vaan pyörimään sinne. Että. Niin, laittakaa pyörimään vaan. 5 tähteä, joo. Niin ensin laitatte 5 tähteä ja sitten pistätte niin, pyörimään. Niin, no. Kyllä. No ei vaan. Mutta joo, tämä oli Dorkakästi. Minä olin Anton. Oikein hyvää päivää teille ja nähdään seuraavalla kerralla sitten taas. Hei! Tämä on Dorkakästi. Hei! Tämä oli Dorkakästi. Tämä oli Dorkakästi. Nähdään taas. Tämä oli oikeastaan aika hyvä.